Näettekö te? Ei oo ketään muita kuin Kaukosen Ville ja kepit. Ihan yksin on. Et taas se legendaarinen pitää tähän heittää. Kaukonen ei tee yhtään mitään. Kattokaa. Näkkileipä. No ei, se oli se vanha mainos. Noin. Mä en saanut jostain syystä noita tossa toisessa auki. Okei, näissä on kyllä eri päätki. Ehkä ne ei lähe. Mut katsotaan, voin mä kohta katsoa. Toki nää on jalkoja, niin vähän kovassa nää on. Mutta mä sain nyt tästä toisesta telineestä auki. Noin. Ja mä olin tätä miettinyt jo ennemmin ja mietittiin poikien kanssa lauantaina. Pojat sanoi, että kun sais näin. Oho! Oho! Ainut vaan, että alkaa... Älkääkä nyt sitten sanoko, että Kaukosella väärää hiomapaperia. Nyt vedetään sillä, mitä löytyi. 320 vesihioma. Tässä on. Niin. Näkyy varmaan. Ja sit. Tää ei varmaan ihan terveellisintä, että... Pöly. Muutenhan tälle ei olisi mitään merkitystä, mutta ei ole kiva mennä Kimi Räikköstä joskus haastattelemaan siitä, kun mun podcasti on niin iso. Että kun paskaset vehkeet. Mä vähän viimeistelen tätä ja aika jees. Mä otan vähän parempaa paperia, mutta kyllä tulee hyvä. Nyt tulee hyvä. No niin, tänään puuhastelemme Jeren kanssa, tai siis mä poltan roskia ja lähettelen huppareita, mutta Jerellä on projektina. Eli meillä on ollut tällainen vanha, meillä on ollut ennen kärryssä sähkövinssi ja se pitäisi nyt sitten vaihtaa. Näinkö nää ammattitaisottaisesti kääntää näitä. Niin se pitäisi nyt sitten vaihtaa tollaiseen veivattavaan malliin, koska ei toi sähkö oikein monta vuotta siellä kestä. Aina sillä tulee joku häiriö, kun suolaa ja kaikkea. Niin täällä meillä on Goljatti, eli Vaunusopilta, siitä näkyy vaunusop.fi. Lähettää meille. Lähetti tällaisen ja näitä vaunusopi pojat käyttää noissa kaikissa niiden vuokrakärryissä, jotenka varmasti hyviä ja mikäli tarvitset, niin ota yhteyttä vaunusop.fi. Ja Jere on nuori mies tottunut vetään kuivana aina, niin mä Jerelle sanoin, että on meillä, kun näkyy olevan ruostetta, niin rust solventtia. Aukeeko vähän helpommin kuin laittaa? Liguimoly. Ja koska meillä on oppeleitakin tässä tallissa, niin sen takia meillä on XXL-purkki, että se poistaa kokonaan. No, huono kuin autokatua pihasta herkästi. Niin no, ei jää kuin muovipuskurit, jos sitäkään. Tiedätkö mikä se on se Jere, se vanha sanonta? Ei tarvitse. Ingman saa maidon maistumaan ja Opel muovin ruostumaan. No, eikö se ollutkaan toivottu? No, toimii myöskin siihen merkki. Tän uuden kameran etu on se, että tää on sen verran hyvä ja laadukas, että tää näkyy pimeessä, niin perkelee hyvin. Se ei välttämättä tuu ihan optimipaikkaan, mutta sanotaan näin, että kunhan aina saa auton vinssattua kyytiin. Niin joo, kuuluuko se noin? No mä en oo yhtään varma itse. Mä en tiedä. En mäkään tiedä, mutta jos siellä on kiinnitykset, on siinä. Joo, noin se on. No ei se ole vissiin ollutkaan, kun viimeisimmällä kerralla alhoilla kiinni. Kyllä se siihen. Ja toi siihen. Se on helpointa laittaa sivuttain tuohon. Niin no, mä ajattelin, että se olisi ihan ok. Ok ratkaisu näin päin ja sitten teet tuolta kierron sille. Niin. Tuohon no väkipyöre tuonne. Joo, tonne nurkkaan. No ei, siihen pitää tehdä vaan toiset.
Ehkä. Katotaas. Saman tien. Mut pitiks tänne olla näin päin? Näin päin. Suoraan sanottuna minä en tiedä. Suoraan sanottuna emme tiedä kumpikaan. Täällä oli joku kuva. Ei se kyllä voi toisinpäin olla. Se laittaa tohon vastaan. Ootte varmaan kuullut niinkin valla mainiosta TV, ei ku podcast-ohjelmasta kuin Kaukonen Cast. Niin mä sain telineet. Näissä on yksi ongelma. Nää oli ollut jossain kuparin kanssa samassa setissä, laatikossa ei ottanut kosteutta, niin mä oon nyt kiillotellut niitä. En mä nyt mikään rimssikiillottaja, että en mä tämän näistä parasta saa. Mutta jos lähtökohta on tuo, niin kyllä mä nyt niistä ihan ok sain. Ja kaikki tangot ja kaikki oli. Nää tuli vanhalta tutulta paikkala. Vanhalta tutulta Paikkalan Keijolta, joka lopettelee noita äänentoistohommia nyt, kun siirtyy eläkkeelle. Niin minäpä tästä kiillottelen nämä parit ja sitten mulla on tämän viikon, en tiedä koska tämä video tulee, mutta tällä viikolla perjantaina, eli noin kahden päivän päästä, on ensimmäinen historian ensimmäinen Kaukonen Kästi kuvaus ja nauhoitus. Tulee se YouTubeenkin. Mutta pääsääntöisesti Spotifyhin, jotenka mä kerron sitten siitä enemmän, kun se julkaistaan, mutta nyt aletaan nauhoittaa Kaukonen Kästejä. Tää on vähän haasteellisempi, kun tää ei mene mihinkään, mutta mä laitan. Ja menee myöskin kierteet näköjään tuolta. Ei. Vai menikö? Ei saatana! Mun hyvä idea. No, katsotaan kohta. Pitääkö se naama aina työntää tää? Kyllä se meni kierteelle, mutta pitää ottaa käsi. Ei se auta, kun ottaa käsi. Siinähän ne nyt olis. Mihkä se tarkentaa? Viimeisen päälle. Ei nyt mikään maailman parhaat, mutta ajaa varmasti asiansa. Perjantaina pääsee sitten nauhoittelemaan. Ei kai se auta muuta kuin laittaa pillipussi 7:30. Jere jätti noi tohon, niin siirretään ne. Ja pari verkkokauppatilausta. Mennään laittaa ne. Joo. Näitä tosiaan, näitä lähtee maailmalle. Niitä löytyy nyt verkkokaupasta, noita trikopipoja, 20 kipale. Ja paitoja, T-paitoja, melkein kaikkia kokoja, eli kannattaa tilata jouluksi sitten koko läjä. Mutta ei kai siinä, laitetaan tosta pakettia maailmalle ja etitään oikeet pakettikortit täältä jollekin. Puhelinkaan ei ole tänään piipannut oikeesti ihan ollenkaan, mutta oma syy kai, kun kaikkea Instagramissa kyselee. Mut joo, tää on aika taas tylsää. Menkää kaukonen66.fi kautta kauppa ja tilakkaa, niin aiotaan ensi vuonna sitten todella paljon luisu. Lasse tossa viime viikonloppuna rälläköi ja haukku mua, että on niin huonot lasit, niin mä sanoin sitten Laukkaselle Tuulsille, että mä käyn hakemassa sulle lasit, tai että tuun hakemaan. Nyt tuli vaan ongelma, kun Laukkanen ei oo Tuulsilla, mutta katsotaan mitä Krollsilta löytyy. Ainakin lasit täältä löytyy. Mennään kattoo. Täällä on kaikenlaista. Laukkanen sanoi, että nämä on ihan hyvät. Nämä on just niinku hirvelle kiinni. Morjes. Onks näillä hyvä rälläköidä? Kyllä. Ja no ajolasit. Otetaan tosta alelaarista. Täältä kuule sulle sopivaa settiä.
Monetko sä tarvit? Joku hyvät. Onks nää sellaiset, mitkä ei huurunnu? Oh. Hyvä. Meillä on sellaisia, mitkä huuruntuu. Et pysty saamaan puhaltamalla. Onko näin? Kyllä. Ai että. Otetaan nyt kolmet. Kolmet. Joo. Ja sitten piti hakea rälläkkä, mut sä et ollut nyt Toolsilla, mut näähän on samaa lafkaa, Krollsi ja Toolsi. Mutta täältähän meiltä löytyy sattumoisin. Sattumoisin löytyy yksi rälläkkä. Kuinka voi olla? En tiedä, kuinka tämä on keksinyt. Sä kerroit, että täällä on sukkahousuja. Vai oliks ne vaan tilauksesta? Kyllä täältä kyllä löytyy kaiken näköistä. Mä sanoin, että Aleksi Valavuori Speedot jalassa vei jonkun syömään, kun X-Biilille tuli seuraajia. Niin mä sanoin Laukkaselle, kun laittaa oikein, tai ei nyt Laukkanen tietenkään, mutta joku isompi johtaja Krollsilta laittaa käden taskuun, niin Kaukonen voi viedä pelkissä sukkahousuissa. Ai että. No nämä polvisukat, teillä ei ihan sukka, mutta sukkahousujakin varmasti löydetään, tai ihan nyt. Kaikkea löytyy. Mutta täällä on kengistä lähtien. Kengät, työvaatteet löytyy kokeille, raksalle, teollisuuteen, kuljetukseen löytyy. Ja löytyy kyllä valinnan varaa. Kyllä no täällä on kyllä niinku, on sieviä ja on jalasta ja kestoa ja... On ihan mitä vaan. Siellä on meidän nurkkaus, että paljon tavaraa, niin vähän tiellä, mutta niin sieltä löytyy kokin takkia ja suoraa hyllystä ja essua sun muuta siihen. Löytyy suoraa painatus meiltä. Meillä on pari painatuskonetta täällä, että saa suoraa painatukset. Että siinä on vähän painatusjonossa tavaraa ja palosuojattua löytyy. Löytyy mustaa takkia, löytyy ihan... Jopa ihan illan vientiinkin kuule viikonloppuun, että löytyy niin siistiä takkia. No mutta Kauhavallahan kaikki illan vietos käyttää Dimexin takkeja. Dimexiäkin löytyy. Tai jotain, tai työtakkeja. Kyllä, Dimexiäkin löytyy. Kaikkea löytyy. Kyllä. Tulkaa käymään. Ehdottomasti. Mä tarvin vain tällä kertaa lasit ja rälläkä. Kyllä. Täältä löytyy tällainen ihmekone. Mä sanoin, että mä voin tätä testata. Täällä Aukkanen sanoi, että kokeile, niin katsotaan, mun airvalkit saa lähteä roskiin, niin katsotaan, mitä tää sanoo. Lennosti vaan. Joo, tosi. No tässä se kuvassa, niin vinot jalat. Siinä on vähän huomaa, että ei varpailla hirveästi painoa oo, että aika paljon kantapäällä. Vaikka vatsa on edessä. Eikö sit pitäis olla vähän? Aika paljon on kantapäillä kyllä. Nyt voit nousta siitä pois, että siinä huomaat, että punaisella, mitä punaisempi, niin sen enemmän painoa sillä on. Ja mitä täällä on mustia aukkoja, niin sulla ei niinku tietyissä kohtaa painoa ollekaan. Okei. Okay. Ja nyt se ehdottaa sulle korkeata holvikaaren pohjallista, eli silloin saat enemmän siihen tukea. Niin, joo. Niin, kaikenlaisia. Leputtaa jalka. Onks mulla, kato kun kantapää on kulunut. No siellä se huomattiin sitten. Sieltä. Mut tällaisiakin löytyy. Saa viimeisen päälle. Sit hieromaan se, niinku, mikä se on? Ei se ajoasentoo. Kengän kunto. Täällä näitä on sitten sinisiä ja vihreitä ja punaisia. Se viimeistelee hyvä turvakengä. Niin. Et on kivempi astua ja olla ja seistä. Kyllä. Koko päivä. Se on kuulkaa. Benjamini kysely niin monta kertaa tänne kahville, että pakkohan se on. Vihdoin ja viimein Proflexi autohuollolle, eli kyllä samaa kastia kuin tämän Drift-tiimi. Täällä on kaikki karvaset miehet jonossa. Mitä pojat? Meillä on taas päivähoitohommia. Jäi. Mutta perjantai on niin pitkällä, että eihän tässä hätää ole. Sä kuulemma tarjot kahvit. Joo, otas. Juu, se oli sellainen... Työasia. Kävi ihan asiakas käynnillä, kun pojat oli laitellut viestiä, eli firman
Atoin hommissa, varaosa myynti hommissani. Kävin moikkaas poikia ja onnittelemassa Teroa. Lahnakoski oli Pro 2 mestari ja sitten Nokoskiniemi oli sitten SM3, mutta Juha ei ollut paikalla. Mutta pojilla huomenna juhlat, niin onnittelut vielä tätäkin kautta sinne. Ikävä kyllä, vaikka mut oli kutsuttu, niin en pääse, kun olen tuolla Heinosen mestaruusjuhlissa. Mä annan sieltä samana viikonloppuna ikävästi 3 juhlat. Tuossa Jöblumin joukon 40-set ja Proflexin juhlat ja Heinosen juhlat. Ja nyt ei auttanut, kun lähtee Poriin. Mutta ei se mitään, matka jatkuu. No niin, ehti just se yhden pieni ottaa, kun Veera ehti pelipaikoille. Tervehdys! Terve. Oliko ruuhkaa? Jep. Mä kävin tsekkaamassa, niin sinne tarvitaan sit vasta kello 2:00 jälkeen koronapassi. Oh. Et ei oo hätää. Tonne pitäis mennä syömään. Ei ku tonne. Mennään nyt eka hotelliin. No kai se on tässä puolella. Siinä on toki vähän mainos on vähän väärin, tai valomainos, mutta... Mennään Shokos Hotel. Millaisen sviitin sä oot mussu meille ostanut? No ei, kovin ihmeellistä. Ai että, mitä täältä löytyy? Mä oon nähnyt kun Lärvinen tekee tällaisen. Joo, täällä on sänky ja Marianne karkit. Et oo tilannut kuvaa. Ja suihku. Se oli nopeasti. Ja sit täältä nähdään, päästään syömään. Onko vapaita pöytiä? Turas heavy kebab. Mulla on bataa teille. Mikä se on? Joku crispy. Kyllä oli hyvä. Koko lautanen meni paitsi noin jalopenot, jotka aina mulla jää. Se on vähän erilainen. Tai siis paljon enemmän makua. Suosittelen. Turos heavy kebab. Kyllä, suositellaan. Oli hyvä. Mä en tiedä, kuuluuko toi äsken mun piipitys tuolla sisällä, mutta suosittelen, jos tulette Poriin, niin syömään Turos heavy kebabissa. Mä vedin patateilla, niin oli ainakin hyvä. Nyt otetaan Rane ja lähdetään moikkaa Heinosen Lauria ja katsotaan, ketä muita löytyy. Jähä. Hei. Täältä kuuluu riemun kiljahduksia, kun tullaan heti innokkaana. Ai teillä on täällä kiillotushommia. On, kato. Tää on suoraan pesämään sadekelistä. Ei voi olla vaalla vaan pois. Pikkusen laittaa. Joo. Noniin. Sä oot virittänyt nyt telta. Joo, laitettiin, että vähän erilainen. Niin, kyllä. Jes. Täältä se ympyrä, missä mä äsken ajoin. Tää on vähän haasteellista, kun viimeksi on autopeliä ajanut silloin, kun F197 oli pleikkari ykkösellä, niin... Tää on vähän erilainen. Voi olla, että nyt viikonloppuna sun aikas ei riitä saamaan sitä perstutulanta sieltä. Ei, kato, mutta kyllä se... Joo. En mä koskaan päässyt vielä 3 vuoteen sun mestaruusjuhlissa näin pitkälle. Niin aina sä koitat. Aina mä kokeilin. Nyt mä oon ajanut jo ainakin 12 minuuttia. Niin. Joo, kyllä se vähän vaatii sitä. Ajelet siinä hetken. Niin, vaatii sitä keskittymistä. Joo, ei tarvi enempää. Läpi niin kuin niin. Ihan oikeesti. Joo. Siis me voitaisiin tehdä siellä 10 jakson niin kuin Kaukonen ja Lauri höpettä. Niin, mut siis mun mielestä tossa ollaan pysytty koko ajan niin kuin asiassa. Kyllä. Mut silleen jos miettis, että no niin joo, 2016 niin kuin ajettiin sitä ja tätä. Niin. Sit niin kuin, niin jumalauta kuinka sais pitkä. Joo, joskus siitä ottaa sellainen ensi talvena.
Niin, siis kun mä luulen, että silläkin olisi. Olis, silläkin olisi niinku tilausta. Mä tos pari viikkoa sitten löysin, että miksei me olla koskaan noissa, mitä ne on ne kämpät ne? Airbnb. Niin Veera keksi syyn, koska mä haluan aina aamupalalle. Se on yksi kerros alaspäin vaan. Me ollaan kolmosessa, me voidaan kävellä ihan hyvin. Niin, aamupala on tärkein. Päästäänkö me huomenna aamupalalle? Mulla on ensi kerralla. Pikku darras. Ai. Savukala. Paikallista. Ja makkaratkin oli jotain paikallista, niin kuin Sokoshotelleissa aina. Pekoni oli kyllä aika rapsakka. Oli siellä vihreätäkin. Jälkiruokaa. Mitä tää oli? Siinä luki, että siinä on mansikkaa ja kakkupohjaa. Noni. Kermavaahto. Ja kuinkas Poni vetää jouluna piparit sinihomejuustolla? Veera ei. Mä tilasin justi savu sinihomejuusto, mun kaveri Toni savusta. Mä ostin siltä jo kermajuustoa kerran, niin nyt mä tilasin siltä ensi viikoksi 2 ja 2. Mä testaan itse savustettu aurajuusto ja pipareita jouluna. Ehkä ennen jouluja. Ja tämän jälkeen, kun onneksi on vaan tää yksi väli ylöspäin. Morjes. Mitä annetaan aamupalalle arvosanaksi? 3.5/5. Sain mä parempaa pekonia. Mitä? Mitä pitäis olla? No en mä tiedä. No okei, anna 4 oikeesti. Et on vähän parempaa joskus. Mikä oli hieno näytössä? Mikä on hieno hotellihuoneessa? Joo, kattokas. Nouseva sänky. Ei oo teillä Vaasassa nähty. Ei oo meillä Vaasassa. Ei oo ollut. Saa kunno. Oi! Pitääks toi leikata pois? Mä lähden nyt Timon kanssa kello 12 kaljalle. Oliko sulla joku terveiset mulle? Ei. Kerro. Vaivat. Kerro seuraajille, mitä sanoit? Mitä sanoit? Petaa! Hän sanoi, et juo sit kännejä. Joo, niin kuin mä vetäisin päiväkänni. Mä en nyt tarkoittanut nyt. Hän väitti, että olin viime viikonloppuna humalassa. Omasta mielestäni vaan nautin aina pari hyvää hyvässä seurassa. Ei oo, mutta mä otan tästä. Meneekö kaikki sähkö pois? Täytti. Avain. Mennään moikkaan Timo Pihlava, lähikuppila. Täällä kun ollaan jo 3. kertaa tosiaan Heinosen juhlissa Porissa, niin on löytynyt hyvä kuppila tästä ihan Sokoshotellin vierestä. Suosittelen käymään täällä Beer Huntersissa. Ja Pihlava tuli tänne käymään. Meidän piti käydä lounaalla, mutta kun hotelli aamupalahan on niin hyvä, niin ei sitä sitten millään jaksa, niin otetaan kiinteänä. Ravintola Beer Hunters. Mitä me Timo otettiin? Mä otin jotain vadelma. Mä otin Simoa näköjään. Se oli jotain mangopassio. Niin oli, mangopassioni ja vadelma. Että. Mitäs muuten kuuluu? Ei kovin uskottavan juomata. Ei, näin miehekkäästi. Kato, tiimi soittelee. Vastaillaan siinä kohta. Mitäs talvi tuo tullessa? Talvi vai? Niin. Rakennella kaikkea mahdollista. Toivottavasti vähän autoakin. Kämppää ja kämppää, ikuisuusprojektia ja toi
autoja, ehkä nyt kuitenkin vielä tuolla vanhallakin kilpailulla vähän ajetaan, niin sitä joutuu vähän jotain, mutta ei mitään suuria. Ja nyt ollaan aloiteltu sitä uutta projektia silleen, että ollaan purettu Mersu ihan nahkoineen pellille ja silleen pikkuhiljaa pikku saa vähän. Mitäs Pontiacille tulevaisuudessa tapahtuu? En mä tiedä. Vai jätäks sä itselleen? Mä ajattelin, että jos olisi joku sellainen, mä en ole tästä oikein kauhean paljon puhunutkaan, mutta jos olisi joku sellainen, joku juniorikuski, joka tykkäisi ajaa, niin olisi ihan hyvin antaa sellaiseen käyttöön. Kyllä. Palvelis siinä ja jees. Timo alkaa tekemään nuorisotyötä. Mähän on koulutukselta nuorisohjaaja. Ehkä me tässä palaverissa vielä keksitään joku kuvio tähänkin hommaan. Näinpä. Se on niinku reseptinä ihan toinen. Nyt on löytynyt lisää porukkaa. Oli sanois, että vähän rakkaan tyttöystäväni kaunimman osapuolen jälkeen. No, sieltä tuli karvanaama Jaakko. Täällä on aika lailla Suomesta, kun on Haminaa ja Vihtiä ja Laihiaa ja mikä se oli, Orivesi. Virrat. No eikö ne ole melkein vierekkäin? Joo. Käyppälä motorsko. Niin kyllä, sama porukka. Eli lasketaan Laihiaksi, vaikka asuisi muualla. Kyllä. Ainutlaatuista meillä on Heikonen Twittiin. Ensimmäinen Suomessa, kolmikertainen Suomen mestaruus. Otetaan 4 kertaa, hei hurraa! Miksi 4 kertaa? Hyvin meni.